Nää, hyvä. Joo. You didn't find it? Huh? You didn't find it? He just called that he's coming. Sofie, kom her. Nani? Sofie, kom her. Nej. Tør du ikke komme? Tør du ikke komme? Jeg vil ikke at julenissen skal se meg. Jo, du må komme når julenissen er her. Er julenissen nå her? Jeg tror han kommer nå snart. Men jeg vil ikke se. Jo. Nei. Tør du ikke komme? Nå må jeg gå der. Skal du gå ut og se likevel? Oi. Tror du at julenissen kommer, Valeri? Tror du at julenissen kommer? Sofie. Ei hän oo vielä täällä. Kohta me tullaan joulupukki varmaan tulee portaita alas. Sofie, Hva? hvor er du hen? Her. Hvor er jeg? Kan ikke se deg. Hvor er du hen? Se her. Ja, men skal du ikke komme fram? Nå kommer julenissen snart, kanskje? Tule Sofie, meidän pitää laulaa joulupukki. No etkö sä et saa olla koko ajan siellä, kun joulupukki tulee? Ei, kyllä sun pitää tulla vähän käymään täällä. Mä tulen nyt. Joo. Oi, hører dere? Ja. Ja. Hvem tror du det er? Mitä? Hvem tror du det er? Mitä kuulee? Sofie, kan du se han? Se gjennom vinduet. Kanskje du ser han? Nyt pysähty. Maka. Sä kans. Mennäänkö mekin Oi! katsomaan? Tule! En tule! En tule! On täällä ollut. Tulkaa Valeri katsomaan. Onko täällä edelleen kilttoja lapsi? Päivä joulupukki. Guten Tag. Minä otin vähän Korvatunturilta lahjapaketteja tonttujen pojasta ja päätin tulla katsomaan vähän Valeriita ja Sofiita. Mitenkä se joulupukki pääsi tänne? No, Syyriin löytyi helposti. Valeri, hva er det? Valeri. Hartun se oli No mutta hyvä kun olet. No mitä? Ethän sä ole mikään vauva. Valeri. Nyt on tyttöjä hätä. Niin joulukuusi on siinä, niitä meillä on paljon Korvatunturilla, kyllä. Hieno kuusi. Ei voi täällä olla. Mitä sanoit? Tässä oli Valeri. Oho. Eisikö teillä haluttu olla pukille joku mukava joululaulu? Tulepa tänne, meillähän on opetettu. Sofie, tule, mehän ollaan opeteltu joulupukille laulamaan laulu. Opetellut joulupukille joulun. Mitenkä se menee? Tulepa tänne Sofie, niin laulataan. Kato, pitää sun talo. Tee nyt piparkakku talo. Minkä laulun te olette harjoitellut tänä vuonna? Sofi, mitkä? Sofi tehnyt. No niin Sofi, tuletko tänne laulataan joulua? Rupesin jännittämään kovasti Sofita. Lauletaanko me Valeri? Joo.
Hienoa, kiitos. Se oli hienosti laulu. Menikö se pukki vähän aikaa tänne vaikka istumaan nyt? Sofi, tulisitko sä tänne vähän aikaa pukin polvelle? Sofi, tulepa käymään täällä. Ei. Ei. Mut sä olet käymään? Ei. No, ei siinä mitään. Oho, mutta minä toin pikkasen uusia paketteja tuossa. Halutaanko katsoa yksi vaikka? Tule Sofia katsomaan. Sofi, täällä on sulle hieno paketti. Katso. On noin iso paketti sulle. Kyllä, kun tontut kertoo, että Sofia on ollut oikein kiltti tänä vuonna. Niin se on. Sait tontut paketteja. Semmosta vaan ne tontut kertoo, että... Kuuntelepa, nyt Sofi, pitää. semmosta ne tontut kuule kertoo, että... Hyvä. No niin, kiitoksia Pukki käynnistä ja ensi vuonna tavataan. Ciao. Auf Wiedersehen, minulle ne tontut neuvoi silloin sanoa. Siinä on ne. Siinä on. Hei hei. Se on Valeri kanssa. Valeri. Mamma, onko tämä tulla? Joo, se on Sofille ja Valerille. Siinä, näytäpäs, lukeeko siinä yhtään mitään? Siinä ei ole kaikille. Täällä on kuule Pipar kakkoissa lukee, että kujul. Ja vähän namia kanssa. Ja... Tää on varmaan mammalle. Suorasta. Kato, kortti oli kanssa. Ahaa, sen voi aukaista, sen varmaan lukee enemmän se on. Kato, enkeli. Tilda är ju till oss. Ja. Sen kan jag ju öppna kanske. Okej, greit. Skål för goda, Sofie. Sofie, gå fram. Onko siellä tuota? Tämä on Mona Lisa. Ai, onko siellä Mona Lisa? No se on Minna käynyt paketin hakemassa. Onpa nätti. Katso Mona Lisan kuva. Kenellä on tämä? Siinä lukee, että Sofie. Den är också till mig. Jag har fått många stora. Tämmöisiä keijukaisia. Mitä? Niitä on tässä. Keijukaisia. Täällä on bukisoi. Niin. Meillä on. Ei oikein ole. Mitä ei ole? Sitä lämpimillä oli semmoinen pärtä. Joo. Se on jäi Sofin. Mistä niitä joka on roolamunasta, millä mä voin tää puhun näistä. Oi. Pappa, se på den. Niin, Den lyhyt. fick jag. Niin. No, tuleeko tänne? Täällä ei lukea mitään. Katsotaanpa. Valeri! Se on. Täältä on hieno. Mä sain niin. Ja. Mä sain prinsessakortin. Prinsessakortin. Oikein. Mä laatin tän pois. Joo. Ja tämä kans kyllä. Niitä onkin. Osaat sä lukea? Kirsi Kokille. Tämä kans sulle.
Fine sko. Laitetaanko jalka? Ei. Eikö? Ei. Kokeillaan. Ei. Ops. Hei mä saada kiinni. Hei mä saan prinsessa! Oi, prinsessa Almanakka. Ai. Katsotaan tämän. Otetaanpa tämä pois nyt tästä. Joo. Se on aivan minun. Prinsessa. Missä on minun kannu? Ei, se on liian. Vastaa itse nyt. Mamma, onko tuolla minun? Katsotaanpa mitä sinne lukee. On. Siinä lukee, että Valeri. Otetaanko? Otetaan varmasti. Sen voi laittaa, kun se on semmoinen kalenteri näin. Tuon voi laittaa noin kiinni. Sitten kato näin. Sitten voi laittaa niin kiinni noin. Tuolla on erilaisia kuvia. Täällä ei ole mitään tuolla sisällä. Hei, Valeri siinä. Hei, katso tuota hiiltä, se on se siinä. Se on minun. Hei, tämä on kans Valerilla. Tämä oli vain avoin. Nyt voi jatkata. Nei, ikke ta hånda foran der. Nå kan du løpe fram. Kom igjen. Skal vi bare plage han? Hvem er det som er det inne der da, Valeri? Hvem er det som er der? Petter, ja.